Hjort Knudsen Superior 8007 on sähköinen nousuavusteinen recliner-nojatuoli. Superior-nojatuolit on mallistomme laadukkaimpia ja monipuolisimpia tuotteita. Nousuavusteinen nojatuoli on täydellinen valinta, kun etsit ajattoman tyylikästä ja käytännöllistä mekanismituolia. Sen monipuoliset säätömahdollisuudet, laadukkaat materiaalit ja räätälöitävät lisävarusteet tekevät siitä täydellisen valinnan rentoutumiseen. Nojatuolin tyylikäs ja kevyt muotokieli yhdistyy monipuolisiin säätötoimintoihin, joilla voit säätää jalkatuen korkeutta ja selkänojan kulmaa tarpeesi mukaan. Superior-nojatuolia valmistetaan 3 eri koossa: S, M ja L. Kaikki tuolit ovat samanhintaisia. Tämä antaa mahdollisuuden valita juuri sinulle sopiva vaihtoehto ilman lisäkustannuksia. Tuolin yksilöllisyyttä lisää laaja valikoima verhoilu, puu- ja metallijalkavaihtoehtoja, jotka täydentävät sisustuksesi ilmeen. Tuoliin voi valita myös akun, joka mahdollistaa sen käytön ilman jatkuvaa verkkovirtaan liittämistä, lisäten joustavuutta sijoitteluun ja käyttöön. Nousuavustin nostaa ja kallistaa istuinta eteenpäin. Liike on rauhallinen ja tasainen, joten tuolista on helppo nousta ylös ja siihen on helppo istuutua. Nostoavustin lukitsee tuolin, jolloin siitä on turvallinen nousta. Tervetuloa tutustumaan laajaan Hjort Knudsen nojatuolimallistoomme Kaluste 10.